suomalaisesta ralliautoilusta puuttuisi jotain, ellei Markku Alén olisi alkanut ajamaan kilpaa. Ralliautoilun huipulle helsinkiläinen, helmikuussa vuonna 1951 syntynyt nuorukainen nousi nopeasti. Parhaat tuloksensa hän ajoi italialaisen Fiat Lancia-tallin palveluksessa, mutta kilpaili myös Subarulla ja Toyotalla. Markku seurasi isänsä jalanjälkeä. Eero Alén oli oman aikakautensa menestyksekäs rata-autoilija. Jääradan Suomen mestaruus tuli tilille vuonna 1963 Minin ohjaimissa. Perhe on ollut aina takana hienosti, että äiti pesi pyykit ja isä oli taloudellinen iso tuki, että ilman hänen tukeeni niin ikinä ei niitä sijoituksia, mitä ollaan tehty, tai mitä ollaan saatu ja tehty, niin ei olisi ilman isää tehty. Helmikuussa 1969 Markku täytti 18 vuotta. Päivä oli torstai. Perjantaina hän starttasi hankiralliin päivän vanha ajokortti taskussaan. Sitten jo kortti tuli torstaina ja perjantaina starttasi hankiralli ja siitä se, kun tämä ura lähti käyntiin. Ja eikä lähtenytkään huonosti siinä suhteessa, että ralli meni suht koht hyvin ja sanotaan näin, että siitä se niin kuin ralli, mulla oli alkuun vähän rataakin mä mietin, mutta noin ralli tuli sitten mun saman tien ensimmäisen kilpailun jälkeen, niin että tätä mä haluan jatkaa. Sä muistaakseni sijoitut toiseksi siinä, antoiko se potkua? No se antoi potkua vielä siinäkin suhteessa, mä johdin vielä, jos en mä nyt ihan väärin muista, siitä on niin kauan aikaa jo, niin mä johdin peräti tokavikalle asti ja sitten nostettiin yhtä mun kaveria helsinkiläistä, joka oli poikittain ja siinä mä menetin, niin se olisi ollut mun ensimmäinen kilpailu, ensimmäinen voitto, mutta toinenkin oli hyvä sijoitus. Tulosta syntyi. Ensimmäinen oma auto oli Renault R8 Gordini. Mistä rahat löytyivät? Sanotaan, että raha tuli isältä ja sitten oli Väinölän Esko anto Kannelmäen Yhdyspankista vekselin. Ja se oli jotain 20-25 000 markan luokkaa. Et tuhonnut autoa, että vekseli ei mennyt ihan maksettavaksi? Ei, se auto pysyi kyllä. Että se ei kaatunutkaan kertaakaan, mutta siitä eteenpäin kyllä sitten sanotaan näin, niin alkoi kaatua pelejä. Että se oli varmaan sen takia, just kun se oli vekseli voittonen, että ajettiin sen verran tarkemmin. Monella aloittelevalla nuorella on taustahenkilöitä, jotka jäävät julkisuudelta piiloon. Mutta ilman heidän panostaan kilpautulijan ura olisi saattanut jäädä käynnistymättä. Ilman isää ei oltaisi mitään saatu aikaan. Sitten tuli Pauli Toivonen, joka antoi mulle mahdollisuuden Sunbeamilla. Sen jälkeen tuli Grönbergin Kari isolla sydämellä. Kari oli mukana Volvolla. Et Kari oli ilman Kariin, niin mä en tiedä, miten mun ura olisi jatkunut. Mä tuhosin aika monta Volvoa ja Kari aina taiko niitä meillä. Ja sitten oli myös mun kartanlukija Toivosen Jussi, joka oli mulle erittäin hyvä kartanlukija. Myös oli sanotaan taloudellisesti matkassa mukana, että makseli hommiaan ja kaikki tällaista. Ja sitten tuli Airikkalan Pena oli vähän mukana Opelilla. Ja siinä oli monta suomalaista, en muista kaikkia, mutta paljon oli. Ja sitten tuli myös Teboili, Philip Morris, jotka oli mulle sitten sanotaan elinehto, kun alettiin miettiä Suomesta uloslähtöä ja noin poispäin. Että paljon oli ilman hyviä kavereita, niin matka ei olisi jatkunut. Alén voitti ensimmäisen sarjamuotoisen junioreiden rallisarjan vuoden 1969 Vauhdin maailman Junnu Cupin. Se oli alkusysäys vielä nykyisin jatkuvalle nuorten SM-sarjalle. Mestaruus antoi potkua uralle. Jos mä nyt mietin tätä hommaa, niin poilla on paljon vaikeampaa. Mutta ehkä mulla oli se onni myös, että mä aina tähtäsin Jyväskylään niin huimasti, että mä ajoin jo rellulla Renaultilla itseni yhdeksänneksi. Mä olin kolmantena tai neljäntenä niin sanotulla ryhmä Aan tai Ennä vai Ykkönen, mikä se siihen aikaan olikin, niin mä olin kolmantena yleiskilpailussa ennen kuin se kaatui huimasti. Ja siitä se niin kuin maine lähti vierimään vähän, että tämmöinen kaveri on täällä Suomessa. Ja Ja sitten tämä Opelin jälkeen Volvo ajoi jonkun rallin ulkomaillakin ja siitä voi sanotaan Volvosta mun lähti se, että David Sutton otti muhun yhteyttä ja siitä mun lähti sitten, mä olin lähdin Fordille päin, että Fordi kyseli mua ja siitä se matka lähti jatkuun. Jyväskylän suurajoista kehkeytyi Markun voiman näyte. Hän on voittanut kisan kuudesti. Ensi kerran vuonna 1976 Fiat Mirafiorin ohjaimissa. Edelliset kolme suurajovoittajaa olivat Simo Lampinen, Timo Mäkinen, Hannu Mikkola. Nimekkäät Flying Finn-tähdet. No Jyväskylähän aina kotikilpailu, että jos ei siellä ole nopea, niin ette saa missään nopea. Mä aina sanonut kaikille, että
pysyt sä kotona hyvä, niin ei sua kukaan tule hakea sillä ulkomaille. Mä tiesin sen, että jos mä pärjään Jyväskylässä ja mä oon siellä sanotaan pysty hallitsemaan kilpailua, niin se on niin kuin bonus. Kun katsoo sinun lähtoluettelosi automerkkejä, niin tämä on huima määrä, mutta valtaosa kuitenkin suuntautuu sitten Italiaan, Fiatin ja Lancian ohjaan. Mikä vei sinut sinne? No se on aika lyhyt tarina siinä suhteessa, että just eräaseessani Fordilla, niin mä muistan, oliko se Kilderin metsi, oli kova lumisade, tää oli lunta hirveästi, ja se oli ensimmäisen kilpailukyvimän Ilhan kanssa, kun mä ajettiin, niin pätkän pituus oli 30-40, en tiedä yhtään kuin pitkä se oli. Mä ohitin 3 Fiatia samalla pätkällä. Ja se oli sumu ja just niin kuin lumi, ja olosuhteet oli erittäin vaikeat. Ja sitten kun tultiin pätkän maallinen, kaveri tuli katsoa, että kuka täällä ryntää mennä tällä lailla. Ja sitten me tullaan kilpailun loppuun ja me ollaan kolmas. Me oltiin kaadettu 3 kertaa, me oltiin kerran kai kilpailussa peräti melkein viimeinen. Ekan päivän jälkeen sieltä noustaan ja siitä sitten ne sanoi mulle, että voisit koittaa Fiatin penkkiä. Ja suurin piirtein se lähti menee ja siitä sitten Portugali jokunen kuukausi, sanotaan 4-5 kuukautta, niin jo mä ajoin heille ensimmäisen kilpailun. Mulla oli siinä suhteessa erikoinen diili, että mulla oli Fordi ja Fiatti. Et mä ajoin Fordille Englannissa ja maailmalla sitten Fiatille. Mullakin tänä päivänä se oikein edes toimi niin. Niin mulla oli kummallekin tiimille niin kuin sainattu sopimus. Millaisia miehiä olivat Cesare Fiorio, Daniel Audetto ja Claudio Lombardi? No, sanotaan, että mullahan oli hienoja tallipäälliköitä, jotka on niin kuin tullut. Kummatkin on, Cesare oli Ferrarilla, Audetto oli Ferrarilla, Lombardi oli hyvin erikoinen kaveri. Että se oli yksi syy, että mä lähdinkin Lancialta vekeen, että mulla ei ollut siihen mitään fiilistä ja sillä ei ollut muuhun fiilistä. Me niin kuin ajauduttiin siihen, että ei ole mitään mahdollisuutta jatkaa ja mä päätin jo silloin joskus puolessa välissä. 89 mä lähden, mutta kaikki päälliköt on ollut erittäin hienoja ja tänä päivänä vielä, ei ole montaa kuukautta, kun mä tapasin Fiorion, niin aina muistellaan ja nehän on hirveitä taktikoja tänä päivänä, jos katsoo jotain Gian Tottia Ferrarilla, niin ne oli samanlaisia, että Totti oli pösöllä ja Fiori oli taas Lancialla siihen aikaan, että ne opetti mulle myös paljon, vaikka ne antoi väliin kyytiikin ja mä annoin heille kyytiin, mutta se oli sellaista minuutin kahden räjähtelyä ja sitten se oli aina ohi. MM-tason menestyksessä kakkosohjaajana on ollut Ilkka Kivimäki, jonka panos autokunnan menestystarinassa on merkittävä. Ralliautoilukin on tiimityötä. Markku tuntuu olevan italialaisempi kuin italialaiset itse. Tuliko siinä mitään ongelmia? Ei, se oli pelkkä etu ja sitä eniten niin kuin italialaiset nautti siitä ja halusi hänet tiiminsä just sen italialaisuuden takia. Te voititte vuonna 1978 lähes maailman mestaruuden, eli vuotta ennen kuin MM-sarja alkoi. Harmittaako se näin jälkikäteen, että tuo tuli liian aikaisin? No ei varmasti, koska jokainen aikakausi elää sitä kauttansa ja tämä oli sen huipentuma ja me saatiin sen mestaruus, niin sitä varmasti arvostettiin sekä tiimissä että molemmissa maissa ja kaikki rallin ystävät tiesi, mitä me oltiin tehty. No, FIA Cup on FIA Cup ja MM on MM, niin että onhan sillä hirveä ero, mutta ei se nyt mitään ole sillä lailla muuttanut. Siihen aikaan se oli kova juttu ja seuraavana muuttui se MM-mäksi. Mä odotin, että mulla on varmasti monta niitä, että niitä MM-mii tulee, koska tiesin, että mikä on niin kuin Fiatin tai Lancian ohjelma ja kaikki tämä. Mutta totta kai, ei se nyt pänni, mutta FIA on FIA ja MM-maailmanmestaruus. Vuonna 1986 ehdit juhlia 10 päivää virallista maailmanmestaruutta, mutta sitten se vietiin pian toimesta pois. Mitä siinä oikein tapahtui? Se on pitkä tarina, mutta nopeasti kerrottuna, niin San Remossa Peugeot diskattiin ja mä voitin siellä kaiken säädön jälkeen, että mä olin itse säätänyt, mä olin ajanut ulos eturengas puhki. Sitten italaiset odotti mua viimeisellä pätkä maalissa, nöyryytti mua odottaa television alla siinä ja laitetaan mut voittaa, jota mä en olisi ikinä halunnut. Mutta ja jos se tulos olisi ollut sellainen, että ne olisi voittanut, niin mä olisi ollut kolmas ja sitten mentäisiin näillä tuloksilla, ettei diskattaisi ketään. Ja Peugeot olisi ollut mukana, se olisi ollut ideaali meille, mutta siitä sitten lähdettiin taisteluun ja luultiin, että me ollaan niin kuin niskan päällä, että Peugeot menettää ne pisteet, mennään erääseen. Siellä mä olin toinen ja sitten viimeinen kisa ei ajanut muuta kuin Juha ja minä, että oli Peugeot Lancia ja me ollaan semmoinen pöytä siinä Amerikan Seattlen alueella, kun mä ajattelin Olympusvuorilla se kilpailu, että me kysyttiin siitä, että mitä tässä sitten käy, että tässä on panos niin kova, että viimeinen kisa, vaikeat olosuhteet, että
jos mä voitan, niin olet mä maailmanmestari. Ja Juha oli, kaikki oltiin siinä, oli Totti, Fior, kaikki me oltiin. Se on just näin. No sit päätettiin, että nyt mennään ja katsotaan, mihin tää riittää. Ja sit me voitettiin kilpailu, ollaan mestareita 10 päivää ja sitten me ollaan Lapissa testaamassa A-ryhmää. Ensimmäisen kerran tuotiin Torinosta autot tänne Suomeen ja mä näen, kun meidän pomo kävelee vastaan, mä että miten se on päässyt yleensä tänne. Ja silloin mä tajusin, kun se kävelee hiljaa, 40 astetta varmaan pakkasta oli sinä päivänä, niin Giorgio Pianta kävelee sieltä mua kohden ja katsoo silmiin, niin mä sanoin vaan Ilkalle, että okei, että nyt on varmaan jotain karmeita uutisia. Ja siitä sitten tuli tieto, että ollaan hävitty se homma. Ja ne pyysi, että mä lähden Torinoon, niin en mä lähtenyt mihinkään. Mä lopetin testit siellä himaan ja mietittiin vähän aikaa, totta kai se kirpasi. Ja koska panostu oli niin kova viimeisessä kisassa, että siellä olisi voinut sanoa, että käydä mitä vaan. Että jos varmaan kysyi Juhaltakin, niin se oli varmaan, jos mä ajattelin Jyväskylää tosi kovaa siinä vuonna 86, niin mä ajattelin vielä 86 Olympusrallini huimaa nopeutta. Että siellä otettiin hirveitä riskejä. Olihan se luopumisen tuska ja oltiin varmoja, että se vielä saadaan takaisin, mutta sitten ei tullut sellaista mahdollisuutta uudestaan. Tai mahdollisuuksia tuli, mutta ei saatu niitä käytetty hyväkseen niin hyvin. FIA tutki tuota asiaa ja tuo diskaus oikeastaan kohdistui kokonaan väärään automerkkiin, eli Peugeotin, ja tajutte Lancialle. Eikö se ollut epäoikeudenmukainen pisteiden menetys? No varmaan se pisteiden menetys ja sitten se mestaruuden menetys niin oli molemmat epäoikeudenmukaisia, koska FIA antoi meille ymmärtää, että jos me voitetaan viimeinen ralli Olympusralli, niin me ollaan mestareita. Ja me voitettiin se ralli ja meistä ei siltikään tullut mestareita, niin silloin oli vähän jo katkeraa. Elämässä on hetkiä, jolloin arvot pannaan uuteen järjestykseen. Vuonna 1986 Henri Toivonen ajoi ulos Korsikan rallissa ja auto, josta jäi jäljelle vain hiiltynyt kehikko, oli ilmiliekeissä, kun Aleen tuli toisena autokuntana onnettomuuspaikalle. Henri ja kartturi Sergio Cresto olivat menehtyneet. Mitään ei ollut tehtävissä. Täytyy muistaa, että meillähän oli käynyt onnettomuus tasavuosi. Attilio Pettega kuoli ja mulla oli sieltä hienot muistot. 2 edellistä vuotta mä olin voittanut rallin ja lähdettiin kisaan, että nyt mennään. Silloin Attilio, kun lähti, se oli ihan hirveä, että saatika sitten Henri ja Cresto, että 2 miestä lähtee. Että meillä oli niin kuin 3 miestä vuoden aikana, niin mä oon kaikille sanonut, niin ei sitä niin kuin, ei siinä sanat, se oli kaaosta. Niin kuin vielä italainen kaikki tämä, että niin kuin mekanikot, koska italainen tiimihän on perhe. Oliseksi se kaos oli jo Attilion jälkeen ihan hirveä. Henri oli erittäin pidetty kaveri, Cresto oli pidetty kaveri, tulevaisuuden miehiä ja kaikki. Et en mä tiedä, ei siinä sanoa. Mähän oli pitkään 10 päivää, niin kun, että mitä mä teen. Ja perheen vaimon kanssa mietittiin, jatkanko vai enää. Ja sitten pikkuhiljaa sit lähdettiin päivät kuluja. Pääsin rattiin jonkun pari viikkoa siitä, ne pyysi, että haluat tulla koittaa, miltä tää tuntuu. Ja sitten mä lähdin Torinoon testeihin ja sitten se pikkuhiljaa, totta kai siinä oli vähän, että onko tässä jotain järkeä. Ja sitten tuli uusi tallikaveri siihen, kun Henri oli ollut, niin onhan se aika kova paikka, että kun me mentiin kaikki Kreikkaan siitä, niin normaalisti Henkka on mukana, niin sitten siinä onkin toinen kaveri, niin kyllähän siinä vähän tunteet käy. Oliko nämä superautot menneet liian pitkälle? Oli ja ei. Mun mielestä, jos sä kysyt yleisöltä tänä päivänä, jos menen baariin vielä jokunen, ketä tuntee, niin kaikki ne tykkää, että Mirafiori oli erittäin mieletön, mutta sitten oli vielä mielettömpi auto 037. Ja sitten jos mennään vielä vuosi eteenpäin, niin S4, niissä nyt oli ääntä, vauhtia, kaikkea mitä tänä päivänä porukka haluaa. Ja just tämä, että silloin oli kilpailu älyttömän kovia, tai sanotaan Peugeot vasta Lancia. AKK:n entinen pääsihteeri Antti Syvälahti muistaa erittäin hyvin Markku Aleenin todellisen taistelutahdon. Kyllä Markku on aina ollut erittäin miellyttävä kaveri, rehdisti asioihin suhtautuva tulisielu, joka varmaan italialaisille oli hyvinkin pidetty, niin kuin suomalaisille katsojillekin, tällaisena tulisieluisena urheilijana, joka tunnetaan tästä maximum attackista, täysillä hyökkäämisestä alusta loppuun. Hän lähti rallin kärkeen ensimmäiseltä EK:lta ja pyrki pitämään sen maaliin saakka ja 19 kertaa siinä onnistui MM-tasolla voitoissa ja
hänen voittonsa 5 kertaa Portugalissa, varsinkin ystävälleni jo edes menneelle Cesar Torresille, joka oli Portugalin liiton presidentti, oli sellainen puheenaihe, josta emme koskaan päässeet keskustelemasta. Hän oli Torresille suuri ihanne 5-kertaisena voittajana. Mimmonen kuljettaja Markku, jos sä luonnehtisit? No varmaan ensinnäkin nopea, mutta varmaan niin kuin meidän välinen keskustelu suurimmalta osalta auton sisällä oli sitä, että riittääkö tämä vauhti tai pitääkö kiristää. Tai... Ja harvoin mä yllytin kyllä sitä toista puolta, että enemmän jarrutteli kuin yllytin. Että kyllä Markku se vauhti oli luonteessa ja veressä ja kypäräpäässä varsinkin, niin se oli vaikea hillitä. Kartanlukijahan on erittäin tärkeä, kun ajetaan 2 kertaa pätkä. Meidänkin aikana niin me harjoiteltiin joskus Jyväskylää. Aloitettiin se sanotaan juhannuksena. Ja sitten oltiin välillä kotona ja vaihdeltiin autoa ja kaikki tällaisia. Nyt kun 2 kertaan ajetaan, niin nythän nuotti pitäisi onnistua. Että niin kuin Jyväskylä, kun mä halusin voittaa niitä ja näin, että kun mä tiesin, että mun on pakko tää hoitaa himaan, niin mähän ajoin sitä niin kuin ulkoa ja niin kuin rataa, että mä menin niin paljon nokka edellä ja hain jarrupaikat ja tein siitä niin suoran Jyväskylä kuin voi olla. Että mä en tehnyt niin kuin yhtään ylimääräistä kurvaa. Ja tänä päivänä niin kavereilla on varmasti rankkaa 2 vedolla tehdä nuottia, tsekkaa ja sitten vedä täysillä, niin ehkä meillä olisi vaikea se tilanne. Miten Ilkan kanssa pärjäs autossa? Tuliko usein nokkapokkaa? Totta kai. Paljon yhdessä. 300 päivää silloin, kun painettiin oikein tosi raakasti tätä hommaa, niin 300 yhdessä. Että siinä oli, sanotaan näin, että Ilkkahan myös tiesi paljon mun, mikä mulla on fiilari, nopeus, kaikki, että pystyi rauhoittamaan tilannetta. Ja välillä sitten mentiin, minne mentiin, mutta onhan se kova paikka myös oli Ilkalle, mutta ajettiin monta hienoa kisaa, jos monta aika karmeetakin, että sitten jouduttiin välillä maistelemaan mutaa oikein huolella, mutta ei, kyllä meillä oli hieno yhteistyö. Rallit on muuttunut aika paljon niiltä ajoilta, kun sä ajoit aktiivisesti maailmanmestaruustasolla. Onko ne muuttuneet oikeaan suuntaan? Kyllä mä uskon näin, että turvallisuus, että se, että nythän 50-kin ajaa kovaa vielä päivällä, että jos mä ajattaisin niin kuin ottaa ralli meidän aikana, kun mentiin joku RAC, kun lähdettiin just B-ryhmällä, meidän eka B-ryhmä, niin olisi 36 tuntia, me oltiin 2 tuntia saatu siitä niin kuin huoltoaikaa tai tämmöistä lepoa, kun oltiin koko ajan myös lumisadetta ja kaikki mitä meillä oli. Olihan se vaarallistakin siinä suhteessa, että valvottiin hirveet, mutta kyllähän erot tuli. Nythän ne ero jo, kun jos sä voitat 2-3 sekuntia jollain 30 kilometrin pikataitolla, niin sä oot kova kaveri. Et meillähän oli erot aina, että pimeällähän ne erot tuli heti Jyväskylässä, kun lähdettiin. Perjantai-iltana Laajavuori oli valosaa, sen jälkeen lähdettiin mettään sato, niin sullahan oli aina, jos olit oikein todella kaikki onnistunut, sulla oli peräti 20, ehkä 1,5 minuutin johto. Nythän pojat ajaa 1-2 sekunnin johto, niin kuin balanssilla koko ajan. Markku ja Ilkka voittivat yhdessä 19 MM-rallia kaikki Fiat-yhtymän tuotteilla. Heidän panoksensa italialaistallille oli merkittävä myös automerkkien välisessä MM-sarjassa. Nimet Aleen, Kivimäki ovat edelleen italialaisten muistissa. Olin tuossa 2 vuotta sitten katsomassa Sardinian rallia, niin hotellin henkilökunnan hovimestari sen ravintolapuolella luuli, että se on yksi ja sama henkilö, se Aleen Kivimäki. Etunimi Aleen ja sukunimi Kivimäki. Ja mä sain hyvää palvelua, eikä sit halunnut sitä muuttaa niin hirveästi sitä tarinaa, koska hän oli onnellinen siitä tarinasta ja kertoi, että sinä päivänä oli koulusta vapaata, kun Aleen ja Kivimäki tuli Vuorille treenaamaan. Italialaiskauden jälkeen Markku ja Ilkka siirtyivät Subarun palvelukseen. Tallipäällikkönä oli David Richards, mies, joka oli voittanut Ari Vatasen kanssa maailmanmestaruuden vuonna 1981. Nyt Subaru tuli uudella autolla mukaan MM-sarjaan. Claudio Lombardi, joka oli mun päällikkö silloin 89, niin ryhmä A:n aikaan, niin meillä ei niin kuin ollenkaan, me ei löydetty säveltä. Sitten mä aloin niin itse miettiä, mihin mä lähden. Joko lopetan tai sitten haen uuden työpaikan. Et näin mä viihdyt tässä porukassa, koska mun mielestä Italiassa viihdytään ja sehän on hienoa. Siellä on niin kuin sä viihdyttäjät. Ja sitten mä otin David Richardin yhteyden ja sitten myös Japanin päähän. Ja siitä se lähti menee, että mullahan oli aika lyhyt Subaru-kausi. Et 2 vuotta ja siihen aikaan tällainen, niin kuin sanotaan tänä päivänä, niin ProDriveissa on lähelle 1,000 henkeä töissä. Kun mä menin ProDriveen, niin oli 42. Et kaverit muistelee aina sitä aikaa, että
Silloin me oltiin pieni family ja nyt se on niin kuin teollisuuslaitos. No siinä oli se elementti, me päästiin ihan alusta aloittaa, saatiin tehdä sitä Subaru Legacy aivan itse ja tiimi oli pieni ja meidän arvo oli arvaamaton siihen aikaan. Päästiin Japaniin kehittelemään ja hakemaan oppia ja se oli toinen näkökanta täysin, ettei se ollut pelkästään sitä kilpailemista, vaan se oli auton kehittelyä, mikä kilpakuljettajalle on tietenkin raskasta. Markku ei niin kuin ihan varmaan siitä vuodesta eniten nauttinut. Kyllähän meillä oli monta vaikeaa aikaa. Sanotaan, meillä oli moottorin kanssa pieniä ongelmia, kun ajettiin Legacy Boxeri. Ja sitten mulla oli hirveä voiton tahto. Ja mä niin kuin ajatin heittää, niin kuin työnsin, että nyt täytyy mennä eteenpäin ja eteenpäin. Niin kyllähän siinä Japanin pää ja Englanti oli ihmeissään mun välillä siihen aikaan, kun faksailtiin näitä asioita. Niin paineet oli kovat kummassakin päässä ja meikäläiset myös heille päin. Että kun lanssijat tuut ja voitat ja mullahan oli tärkeää, että mä olisin niin lanssijoiden matkassa heti ollut ja pystynyt näpäyttämään, mutta se kesti 2 vuotta. Toyota oli sitten seuraavana kohteena. Minkälainen Uwe Andersson oli tallipäällikkönä? No Uwe oli mua kohtaa. Me oltiin ruotsalainen kaveri, niin mun mielestä Uwe oli itse tuli pyytää, että voisimme tulla Toyotalle. Ja se oli nähnyt meidän Subarun tilanteen vähän ja kaikki, mitä meillä oli pientä säätöä siinä. Että Uwehan on ollut herrasmies ja vieläkin aina, että meillä oli vaan siinä suhteessa, että Toyota oli fantastinen tiimi, iso, siis aivan mielettömän iso. Ja kaikki tehtiin täydellisesti, mutta se vaan, että meillä sattui olemaan niin huono tämä ajanjakso, kun meni sisään, että edellinen malli oli hyvä ja tämä oli sitten sanotaan, oli vaikeuksia. Mutta tiimi oli aivan mieletön. Mä lopetin silloin 94-95, että mä ajoin joitakin safareita, safarirallia tällaista Toyotalle ja sitten oliko se 96 vuonna, niin Opeli pyysi mut Chamonixin 24 tunnin testeihin. Ja sitten mä menin sinne ja mua on aina kiinnostanut se. Mä olin katsonut televisiosta asiaa, että tuossa niin kuin Suomi poika, että tuossa täytyy olla meikäläinen hyvä. Mä menin Chamonixiin, testit meni hyvin siellä. Mä olin niin kuin siellä näyttää takapyörät kääntyvät ja kiinteä niin kuin rallissa. Mä olin kaikissa niissä sitten nopein heti. Mä hyppäsin siihen autoon, niin mä olin melkein saman tien nopein. Että olosuhde oli pito hyvä. Että mä sain niin kuin erittäin hyvän positiivisen kuvan koko Andros Rofista, mutta sitten Opeli otti uudestaan yhteyttä, että okei, me halutaankin nyt sitten tehdä tästä, että aletaan tekemään tätä hommaa yhdessä. Ja mä lähdin Androsoffin, mä ajoin peräti 3 vai 4 vuotta sitä ja mä moitin niistä 5. Kyseessä oli siis Ranskan jäärätasarja, jossa Alain ajoi Opelilla. Mutta ralli on kuitenkin se, josta Alain tunnetaan. Tässä eräs muistelu pitkän uran alkumetreiltä. Ilkka Kivimäki kertaa Marokon rallin 1975 tapahtumia. Autona on Fiat Abarth 124. Se ei oikein erämaassa onnistu edes nuorilta miehillä, vaikka niillä on onneekin. Yhteen kulkuneen se ojaamme, se auto katkaisti. Siinä oli meidän ensimmäinen Marokko ja ensimmäinen erämaakilpailu. Niitä tuli myöhemmin sitten pari lisää, mutta ikinä meitä se ei ole kiehtonut sen takia, että siellä on liikaa luonnonarmoilla miehiä. Aika hei, Pessi. What the fuck problem? Olio. Markun uraan mahtuu myös DTM-sarjaa Alfa Romeolla. Siinäkin oli niin, että autot oli niin mieletön elektroniikka, että mun olisi pitänyt ajaa paljon enemmän sillä testiä ja kaikki, että olisi ollut. Mutta se mikä siinä oli, se oli kokemus, mistä tykkäsin todella ja oli helpompi, oli tämä niin sanottu Maserati ja Porsche, mitä mä ajoin sitten, Porsche Cupeja, ne oli niin kuin niillä ajokilometrejä, mitä mä ehdin ajan, ne oli makeita. Mutta tämä Alfa DTM-auto, niin ei mun riittänyt siis aikaa eikä pää kaikkeen, mitä siellä olisi pitänyt vääntää vipua ja yrittää ajaa siinä kaiteen välissä. Se, että mä näin sinne kaiteeseen, niin se riitti mulle ja mä pääsin sieltä pois, niin mä laitoin kädet ristiin, että kiitos. Mutta sitten saatiin kun aivan erikoisen haasteen Saharasta. Mm. Miten tuli lähdettyä kuorma-autolla Dakar-ralliin? No se on kyllä pitkä tarina sekin, että meillä oli lumikko, ajettiin moottorikelkoilla ja yksi italainen kaveri tuli kysyä multa tai soitti. Se oli Levillä ja mä olin itse Tahkovuorelle, että kiinnostaisiko mä sanoin, että ei missään nimessä. No sit se ei lopettanut, vaan sanoin, että hän haluaa, että mä tuun käymään. Että tuu Torinoon ja kokeillaan. No sit mä menin sinne ja olin testiradalla, missä me oltiin myös Lancia, Fiatia testa, tullaan Mandriassa. Ja mä ajattelin, että nyt mä oon palannut tänne Ivecolle, että on tää jollain lailla uskomaton tarina. Ja no sit mä ajoin sillä siellä ja tuntui ihan hirveältä. Että se meni kuin kenguru se auto, että hieno moottori, mutta tai ehkä mä ajoin myös liian kovaa heti.
että mä yritin niin kuin hullun lailla sillä autolla, että me lennettiin niin kuin mielettömiä ilmalentoja, mitä se ei ole koskaan lentänyt siellä radalla se auto edes. Ja no mä sanoin, että voin mä sitten katsoa tätä, että laittakaa tästä autosta sitten alustaa, ja kaikki tehtiin sitten siihen, ja ne laittoi mut tonne Tunisiaan. Mä jouduin tämmöiseen niin sanottuun dyynikouluun, opettelee ajaa dyynillä. Ja sitten siellä me päätettiin, että lähdekö mä Dakariin vai en. Sitten mä kysyin niitä kavereita, että onko tämä nyt dyynin koko mikä. Että on Dakarista, joo, tämä on ihan maksimi, että tästä korkeaa, kun mua hirvitti ne dyynit, jotka oli tosi korkeita. Miten sinne pääsee? No sen mä selvitin se dyynikoulu ja kaikki meni hyvin. Ja sitten Dakarissa, niin mehän ajettiin, oliko se 11 päivää dyynien päällä. Ja mun täytyy sanoa, että mä oon pelännyt, siis sehän on terve pelko aina rallis hyvä, mutta se 11 päivää, kun mä oon dyynellä kuorma-autolla, niin mä pelkäsin todella, että mitä mä selviin sieltä. Et se on ollut yksi mun vaikeimpia ralleja. Nyt on oma poikas on mukana aika vahvasti autourheilussa. Oletko mukana itse siinä projektissa isänä vai tallipäällikkönä? Kyllä mä oon niin kuin sanotaan, isänä siinä mukana, mutta totta kai mä oon auttanut poikaa niin paljon kuin mahdollista, että poika aloitti tuossa, ajettiin F-luokkaa 3,5 vuotta sitten, ajettiin Renaultilla, viime vuonna alettiin ajaa Mitsubishillä ja nyt jatketaan Ennällä sitten Subarua ja ajetaan Italian ja täällä Suomessa Essemäni. Mennyt ihan hyvin, että sanotaan näin, että lajihan ei ole helppo, niin kuin mä tiedän sen ihan tarkkaan. Ja Antolla on kova yritys päällä ja nyt lähdetään Jyväskylään ja katsotaan, mihin ne riittää. Ja ei muuta kuin täytyy pojalle toivoa onnea ja se on raaka laji. Vielä tähän loppuun, että jos et olisi innostunut autourheilusta, niin mikä sun ammatti olisi tänään? Niin, kyllä mä luulen, että autojen parissa. 50, very, very long bad ride. 40. Open hairpin left. And really long K-ride.